Niin, olen Jääskeläisen Susanna ja työskentelen vaikutusarviointiyksikössä terveydenhoitajana ja aiheena on rokotusten kirjaaminen. Miksi ne rokotukset tulee kirjata ja miten ne kirjataan oikein? Periaatteessa rokotusten kirjaaminen voi olla asia, joka jää vähän vähemmälle huomiolle tai voi jäädä vähemmälle huomiolle. Opiskelijatkaan ei ehkä kirjaamista jännitä niin paljon, mitä ne voi jännittää jotain ensimmäistä rokottamiskertaa tai vanhempien ohjaamista. Mutta se, että on tärkeää, niin kuin tässä on tullutkin esille, että kirjaaminen on osa sitä rokotusosaamista. Se on osa sitä rokottajan ammattitaitoa ja laadukasta rokotustoimintaa. Eli se on tärkeä osa, ja kirjaaminen on lakisääteistä perustuen jo ihan tuohon vuonna 2004 annettuun asetukseen. Kun kirjataan huolellisesti ja tiedonsiirto potilastietojärjestelmistä on kattavaa, niin se rokotustieto siirtyy potilastiedon arkistoon, mutta myös valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Potilastiedon arkisto mahdollistaa sen, että se kansalainen pääsee katsomaan niitä omia rokotustietojaan sieltä Omakanta-palvelun kautta. Ja rokotukset kuuluu myös tämmöisiin keskeisiin terveystietoihin, eli ne tulee näkymään tämmöisessä koostetietokannassa sitten terveydenhuollon ammattilaisille. Eli ne on siellä nähtävillä, kun terveydenhuollon ammattilaiset ottaa asiakkaita tai potilaita vastaan. Rokotusrekisteri puolestaan mahdollistaa sit sen, että me voidaan arvioida kansallisen rokotusohjelman kattavuutta, turvallisuutta ja tehoa. Me pystytään seuraamaan rokotuskattavuutta ihan kunta- ja terveyskeskustasolla ja tuottamaan niille terveyskeskukselle myös ihan tämmöisiä omia rokotuskattavuusraportteja, joita he voi sitten siellä omassa työssään hyödyntää. Ennen rokotusrekisteriä niin me tehtiin kattavuustutkimuksia 2 vuoden välein siten, että meillä oli yli 1 000 lapsen, yli 2-vuotiaan lasten 1 000 lapsen otos. Tiedot saatiin näistä lapsista väestörekisterikeskuksesta ja sitten niitä tietoja tarkistettiin neuvoloista esimerkiksi kirjeillä. Tämä oli valtavan hidasta, tämä oli valtavan työlästä, eikä me saatu mitään alueellisia rokotuskattavuuksia, ei kohderyhmäkattavuuksia. Nyt nämä viimeisimmät tässä, mitä näkyy vuonna 2009 ja 2012 syntyneistä, niiden on jo tehty rokotusrekisteriin pohjautuen siten, että meillä on ollut se 1 000 lapsen otos edelleen, mutta ne rokotustiedot on nyt ensiksi tarkistettu rokotusrekisteristä, ja sitten jos siellä on ollut puutteita, niin niitä on tarkistettu soittamalla neuvoloihin. Ja nämä viimeisimmät 2012 vuoden tulokset, niin ne julkaistiin tuossa viime keväänä. Ja siellä niiden viitosrokotteen osalta niiden rokotuskattavuus on 97% luokkaa MPRS, eli tuhkarokkosikotauti vihurirokon osalta 95%. Ja sitten rotavirusrokotteen, pneumokokkirokotteen osalta rokotuskattavuus on vähän alhaisempi. Että nämä on näitä uusia, jotka on viimeisimpänä tullut kansalliseen rokotusohjelmaan mukaan, mutta rokotuskattavuus Suomessa on pikkulasten osalta oikein hyvä. Eli rokotuskattavuutta pystytään rokotusrekisterin ansiosta seuraamaan myös kunta- ja terveyskeskustasolla, ja me tuotetaan ihan tämmöisiä säännönmukaisesti tämmöisiä terveyskeskuskohtaisia rokotuskattavuusraportteja. Me julkaistaan siis aina pikkulasten rokotuskattavuus, HPV- ja influenssarokotuskattavuusraportteja. Ja me lähetetään siitä aina tietoa meidän rokotusyhteyshenkilöille, ja me ollaan huomioitu, että siellä on vielä tämmöisiä kirjaamiseen ja tietotoimitukseen liittyviä puutteita, eli ollaan aina pyydetty palautetta, että jos ne meidän raportit ei vastaa sitä käsitystä, mikä terveyskeskuksella heidän omasta rokotuskattavuudestaan on. Että se palaute on meille ensiarvoisen tärkeää, että me voidaan sit kehittää rokotusrekisterin laatua. Meidän raportit löytyy täältä ihan rokottaminen osiosta, sieltä thl.fi kautta rokotusrekisteri, eli sieltä pystyy käydä ihan terveyskeskuskohtaisesti katsomaan näitä meidän raportteja, löytyy myös tietoa rokotusrekisteristä.
Rokotusrekisteriä tarvitaan myös rokotusten turvallisuuden seurantaan, eli me selvitetään rokotusten haittavaikutuksia muun muassa rekisteritutkimuksien avulla. Esimerkiksi niiden rotavirusrokotteen hyödyt, mahdolliset haitat, kuten suolentuppeuma, ja kaikki sitten rokotustiedot otetaan sieltä rokotusrekisteristä. Mutta myös se, että rokotusten ja epäilyjen haittavaikutusten välisten syy-yhteyden arvioimiseen tarvitaan aina tietoa oireiden ja tautien ilmaantuvuudesta sekä rokotetuilla että rokottamattomilla. Sitten vaikuttavuuden seurannasta esimerkki koskee influenssarokotetta, eli mehän saa aina tartuntatautirekisteriin nämä laboratorioon varmistetut influenssatapaukset, ja avohilmon kautta sitten nämä influenssan kaltaisten tautien diagnoositiedot, ja rokotusrekisteristä influenssarokotustiedot. Ja nyt kun me yhdistetään nämä tiedot ajantasaisesti, me päästään käsitykset, kuinka hyvin se rokote tehoaa. Avohilmo on rokotusrekisterin kulmakivi. Ja mikä tämä avohilmo sitten on, niin se on avohoidon hoitoilmoitusrekisteri, johon kerätään tietoa käyntien syistä ja hoitotapahtumista. Ja nyt just korostan, että nimenomaan käyntien syistä ja hoitotapahtumista, ja tuossa kun mennään vähän myöhemmin siihen itse kirjaamiseen, niin tämä on se keskeinen asia. Tässä ensimmäisessä kartassa on nyt kuvaa pikkulasten rokotuskattavuutta, toinen kartta kuvaa muun väestön rokotuskattavuutta. Ja tällä hetkellä niin näistä kunnista, jotka näkyy vihreälle, niistä me pystytään rokotuskattavuus laskemaan. Eli tieto täytyy olla riittävän täydellistä, eli että niitä rokotuskattavuuksia sit pystytään laskemaan. Pikkulapsille kriteerit on sen takia vähän erilaiset, koska ne saa niin tiheästi alkuun niitä rokotuksia, muu väestö saa sitten harvemmin, eli sen takia nämä kartat on, niiden näytetään pikkulasten osalta ja muun väestön kohdalta erikseen. Rokotusrekisterissä on tällä hetkellä sellainen tilanne, että aika hyvin julkisen puolen rokotuksista me saadaan tietoa ja tulevaisuudessa yksityissektori ja periaatteessa kaikkialta, missä sitten se ikinä se rokotus annetaan. Ja se, että missä se rokotus annetaan, niin siellä se myös kirjataan ja sieltä se tieto poimitaan. Elikkä vähän ei ole semmoista tiedon tuplakirjaamista, että se saataisiin oikeasti rokotustieto käyttöön siellä, mistä se rokotus on annettu. Ja se tulisi osaksi näitä valtakunnallisia rekisterien tietosisältöä. Mutta se on just haasteena, että se rokotusten kirjaaminen pitäisi kaikkialla olla mahdollista, se kirjaaminen pitäisi olla yhdenmukaista ja se poiminta kattavaa. Eli näiden asioiden kanssa vielä sitten tehdään töitä. Eli meidän tavoitteena on mahdollisimman kattava rokotusrekisteri, että saadaan sitä rokotuskattavuustietoa valtakunnallisesti, alueellisesti, ajantasaisesti. Pystytään niin kuin sitä vaikuttavuutta, turvallisuutta arvioimaan paremmin ja auttaa sen kansallisen rokotusohjelman toteuttamista ja sen kehittämistä. Miten sitten ne rokotukset tulee kirjata, että ne tulee kirjattua niin oikein, että ne oikeasti menee ja siirtyy se tieto annetusta rokotuksesta sitten sinne arkistoon sekä valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Eli valtaosa rokotuksistahan kirjataan nykyisin sähköisesti ja ne tulee kirjata rakenteellisessa muodossa, että se rakenteisuus on sen tiedon hyödyntämisen perusta. Eli voi ajatella näin, että rokotuksia ei saa kirjata tämmöiseen vapaaseen tekstimuotoon, romaanimuotoon, että voi enemmänkin ajatella, että ne on niin kuin leekopalikoita, mihin se rokotustieto tulee laittaa, eli silloin sitä tietoa pystytään hyödyntämään. Ja tässä on nyt yhtenä esimerkkinä tämmöisiä leekopalikoita, eli siellä näkyy rokotuksella on aivan oma laatikkonsa eränumerolle, rokotustavalle, pistoskohdalle, kauppanimelle ja sitten rokotteelle. Tämä on nyt yksi esimerkki yhdestä potilastieto
tietojärjestelmästä, että toki näitä on erilaisia, mutta periaatteessa tällä systeemillä. Eli ei voisi kirjoittaa tuonne lisätietokohtaan tai Yle-lehdelle tai terveydenhoitajalehdelle, että annettu joku tietty rokote ja mihin paikkaan se rokotus on annettu. Se tieto ei lähde sieltä yhtään mihinkään. Eli se rokotus täytyy kirjata semmoiseen kohtaan, mihin se on oikeasti tarkoitettu ja rakenteisesti. Sieltä täytyy löytyä siis nämä perusasiat, eli rokotetun henkilötiedot, rokotuspäivämäärä, rokote, kauppanimi, eränumero, pistoskohta, rokotustapa ja rokottaja. Pistoskohdassa käytettäviä lyhenteitä näkyy tuossa, ja samoin rokotustapaan käytettäviä lyhenteitä. Se, mitä ehkä erityisesti haluan korostaa siinä rokotusten kirjaamisessa, että kirjataan aina se rokotteen eränumero. Siitä tulee jonkin verran kysymys, että mistä sen oikean eränumerotiedon löytää, niin sen löytää siitä pahvisesta rokotepakkauksesta. Rokotustapahtuma täytyy aina, kun rokotteen antaa, niin se täytyy tilastoida käynniksi. Niin kuin aikaisemmin sanoin, että pohjautuu avohilmoon, johon kerätään tietoa käyntien syistä ja hoitotapahtumista. Eli jos ei tule käyntimerkintää, niin silloin se rokotustieto annetusta rokotuksesta ei siirry mihinkään. Ja myös silloin, kun annetaan rokotus lääkärikäynnin yhteydessä, esimerkiksi nyt vaikka neuvolassa, niin lääkäri tekee oman työn, lääkäri tekee oman käyntimerkintänsä ja terveydenhoitaja sitten, kun antaa lapselle rokotteen, niin hänelle tulee, tai kaksi rokotetta, niin hänelle tulee siitä sitten oma käyntimerkintä. Ja tämä kaikki on myös osa rokoteturvallisuuden seurantaa. Et esimerkiksi niin kuin lääkeviranomaisetkin vaatii sen, että nuo eränumerot tulee kirjatuksi. Ja rokotuksia ei saa milloinkaan kirjata toimistotyönä, ei avustavina suoritusmerkintöinä. Ja tämä koskee opiskelijoita myös, että siellä opiskelijoilla voi olla vähän eri käytäntöjä siitä, että joillakin voi olla käytös omia tunnuksia, jotkut käyttää ohjaava opettajan tunnuksia, mutta ei koskaan toimistotyötä, ei avustavaa suoritetta, vaan täytyy tulla se käyntimerkintä sinne myös. Sen lisäksi, että ne kirjataan sinne sähköiseen järjestelmään, niin myös sitten sinne terveyskorttiin, kansainväliseen rokotuskorttiin tai lapsuusiän terveyskorttiin ne rokotukset, annettu rokotus tulee kirjata. Se on ehkä tehnyt rokotusrekisterin kehittämistyöstä myös haasteellista, että rokotuksia annetaan hyvin useissa terveydenhuollon toimipaikoissa ja oikeasti kenttäväki liikkuu paljon ja menee hyvin erilaisiin terveydenhuollon toimipaikkoihin töihin. Et on neuvolaa, koulu, opiskelija, terveydenhuoltoa, erilaisia hoitolaitoksia, työterveyshuoltoa ja yksityistä terveydenhuoltoa ja työterveyshuoltoa. Eli aina kannattaa tutustua sen paikan käytössä olevaa järjestelmää, minkälainen potilastietojärjestelmä siellä on ja miten ne rokotukset tulee siihen paikalliseen tai käytössä olevaan järjestelmään kirjata, että ne varmasti menee oikein, että se tieto sieltä eteenpäin sitten siirtyy. Rokotusten kirjaamisessa löytyy ihan samalla lailla sieltä käytännön osioista, niin kirjaamisohjeet ja sekä usein kysytyt kysymykset, että sieltä pystyy sitten tarkistamaan näitä yleisiä kirjaamisohjeita. Ja tuossa on vielä toi meidän tuttu linkki, joka kannattaa painaa mieleen, eli thl.fi/rokottaminen. Hyvä, kiitoksia. No niin. No niin, eli nyt kuultiin painava sana siitä rokotusten kirjaamisesta ja siitä, miksi se on tärkeää. Ja sillä aikaa, kun Niina katselee taas, että onko kentältä tullut tähän aiheeseen liittyviä kysymyksiä, niin näytetään nyt vielä kerran se, miten löytyy rokottaminen sivustolta ohjeet tähän kirjaamiseen. Eli jälleen kerran, kun ollaan etusivulla, meillä on siellä musta palkki, jossa lukee käytännön ohjeita. Klikkaamalla käytännön ohjeet kohtaan
aukeaa jälleen vasempaan reunaan valikko, jossa mennään kohtaan rokotusten kirjaaminen. Klikkaamalla siitä päästään rokotusten kirjaamista ohjaavalle sivulle, missä on juuri näitä keskeisiä asioita, mitä Susannakin omassa esityksessänsä esitti. Muistutan myös, että meillä on täällä rokottamisen sivustolla usein kysyttyä osio, ja tästä rokotusten kirjaaminen sivulta pääsette kätevästi myös oikeanpuoleisista linkkilaatikoista rokotusten kirjaamisesta usein kysyttyä osioon. Siellä on sitten vielä vähän erilaisia tämmöisiä ihan käytännön ohjeita itse kirjaamisesta. Mä uskoisin, että yksi semmoisista tavanomaisista kysymyksistä on esimerkiksi tämä, että miten erotan eränumerossa nollan ja O-kirjaimet toisistaan? Kyllä, jonkin verran tulee noita. Ehkä ei kannata niiden takertua, että jos siellä nyt on yhden näppäilylyönnin niin kuin virhe, niin me pystytään tunnistamaan kyllä annettu rokote. Elikkä niin, mutta että eränumero on se ensisijainen väline, millä me se rokotusrekisterissä rokote tunnistetaan. Mutta jos siellä nyt nolla tai O-kirjain menee sekaisin, niin kyllä me pystytään sen perusteella rokote kuitenkin tunnistamaan. Ja niin olen sinne. Se oli juuri sama kysymys, mitä sieltä kentältä kysyttiin. Minä ajattelin, että tämä on varmasti sellainen tavanomaisi. Mä uskoisin, että toinen on myös tämmöinen, niin miten kirjaan eränumeron silloin, kun olen käyttänyt viitosrokotteista ainoastaan sen HIP-kuiva-aineosion. Uskon, että tämä on yksi tämmöinen käytännön kysymys myös. Kyllä, toi on otettu ihan siltä pohjalta myös tuonne meidän usein kysyttyihin kohtaan, että sitten lisätietokohtaan pystyy sitten tarkentamaan niiden, että on käytetty vaan se HIP-osa sitten. Ja onko tullut kysymyksiä? No, tämmöinen kysymys. Jos lapsi vaihtaa neuvolaan ja papereiden saapuessa rokotustietoja kirjaa lapsen kertomukseen, tuleeko tällöin teille kaksinkertainen tieto lapsen rokotuksista? Tuommoisista tuplatiedoista ei tarvitse välittää, eli niiden kaikista tärkeintä on se, että jos niiden papereista niitä rokotteita siirtää, että kaikki rokotukset tulee siirrettyä sinne sähköiseen rokotuslomakkeeseen. Se on myös itselle semmoinen niin kuin hyvä työväline, että oikeasti näkee, mitä rokotteita se lapsi on saanut. Eli tämmöisistä tuplakirjauksista ja muista, niistä ei tarvitse olla ollenkaan huolissaan. Että mehän saadaan, me pystytään seuraamaan väestörekisteritietojen pohjalta periaatteessa sitä lasten, että sitä tietoa tulee aina sieltä, missä se lapsi on rokotteita saanut, jos se terveyskeskus toimittaa meille rokotustietoja. Mutta se on se tärkeä pääpaino, eli että aina kirjataan sieltä papereista, kun niitä siirtyy, niin sinne rokotuslomakkeelle ne kaikki lapsen saamat rokotteet. Ja lisää kysymyksiä. Voiko lääkäri tilastoida käynnin, jos rokottajaksi on merkitty kuitenkin terveydenhoitajan eli rokottajan nimilyhenne? Riittääkö tämä vai vaatiiko tiedonsiirto terveydenhoitajan oman tilastoinnin? No, mä suosittelen terveydenhoitajan omaa tilastointia. Että rokottaminen on semmoinen toimenpide, eli se tavallaan vaatii sen, että se rokotteen antaja tulee sinne näkyville. Se rokotteen antaja on se terveydenhoitaja. Ja toki myös sit se näkökulma, että se terveydenhoitajan oma työ tulee näkyväksi, kun se tilastoituu hänen tekemäksi käynniksi, kun hän on kerta sen rokotteen antanut. Eli suosittelen ehdottomasti niin, että lääkärille oma käynti ja terveydenhoitajalle rokottamisesta oma käynti. Mä uskoisin, että Susanna varmaan vielä kannattaa tarkentaa sitä, että meillähän on pääosan rokotteista antavat toki terveydenhoitajat ja sairaanhoitajat täällä Suomen maassa, mutta on totta kai tilanteita myös, jossa lääkäri itse antaa sen rokotteen. Eli kun lääkärillä on oma käynti, hän antaa rokotteen, niin... Totta kai, sitten se menee lääkärin tekemäksi työksi, kyllä. Sitten täällä on seuraava kommentti. Avohilmoon SPAT1325 rokotus takaisin kuvaamaan sitä työtä, joka liittyy juuri rokottamiseen ja siihen liittyviin asioihin alusta loppuun. En ole avohilmo-asiantuntija, se tiimi on erikseen, mutta sen niiden SPAT-koodi on rokotteiden osalta poistettu oikeastaan ihan siitä syystä, että se helpottaa teidän käytännön kentän
työtä. Eli me tunnistetaan rokotusrekisteristä se annettu rokote sen eränumeron ja päivämäärätiedon perusteella, eli me ei tarvita sitä SPAT-koodia. Niin se, sitä ei sen takia tarvitse kirjata, ja sen on ollut täysin tarkoitus vaan helpottaa kentän työtä. Täällä vissiin salista tulee yksi kysymys. Joo, eli minulla on just tuohon liittyvä lisätäydennyskysymys. Eli kun mä tilastoin sitä rokotusmerkintää, jos mä sen teen vaikka vuosikäynnin yhteydessä, niin mun ei tarvitse siihen erikseen laittaa tilastomerkintään käyntisyy tai hoidon syy A98, vaan se riittää, että siellä on se, mikä tulee sieltä rokotuslehdeltä, siirtyy automaattisesti tilastoikkunaan se tieto siitä rokotteesta. Niin sekö riittää siihen, että se tieto siirtyy teille? Kysyn Stendalta ihan ensimmäiseksi, me tekninen asiantuntija, kuuluuko tämä kysymys sinne kentälle asti? Kyllä pitäisi olla kuulunut, niin emme toista näin pitkään asiaa. Joo, eli niin, tietysti aina sit se, että niin, potilastietojärjestelmiä on käytössä valtavasti erilaisia, mutta se, että jos siinä käynnin yhteydessä teet vuositarkastuksen, niin en kaikkia tiedä, että mitä sieltä sit siihen alkumetreille niin kun valitaan, mutta sitten kun sä menet kirjaamaan siinä käynnin yhteydessä sen annetun rokotteen sinne rokotuslomakkeelle, ja sä voit kirjata sinne yhden tai sä voit kirjata sinne kolme rokotetta, ja sitten kun sä tilastoit sen koko tapahtuman käynniksi, niin se tieto annetusta rokotuksesta siirtyy rokotusrekisteriin avohilmon kautta. Jos salista ei tule kysymyksiä, niin heittäisin palloa myös sinne kentälle. Eli järjestelmiä tosiaan on niin monta ja monenlaista, niin tärkeintä tietysti olisi, että ne järjestelmät olisivat hyviä ja toimivia. Ja paljon on THL-puolelta tehty tätä ohjaustyötä sinne järjestelmätoimittajien taholle, mutta kyllä tietysti aina käyttäjienkin palautteet. Kyllä, ja pääkäyttäjät varmasti on myös sitten hyvänä apuna, joka antaa tätä paikallista sun kirjaamisohjetta. Pystyy tarkistamaan niitä tietoja ihan, että miten, kuinka hyvin tiedot lähtee eteenpäin. Eli jos on huoli kirjaamisohjeesta ja tietojen siirtymisestä, niin sinne pääkäyttäjiin tai sovellus vastaavaan, millä nimellä se sitten kulkeekaan, niin siihen kannattaa olla yhteydessä. Heittäisin myös palloa taas jälleen sinne kentälle siinä mielessä, että kun käytetään esimerkiksi tuuraavaa työvoimaa, henkilöitä, jotka kulkevat paikasta toiseen ja toimivat jossain toiminnossa tämmöisenä vaikkapa sairauspoissaolion työn tuuraajana, niin hirvittävän tärkeää on siis se, että kaikilla aina olisi niin kuin se ajantasan tieto, miten ne potilasjärjestelmät nykyisen toimivat. Eli siis kun melkein kaikki on jo sähköisessä muodossa, niin se tavallaan se perehdyttäminen siellä paikallisesti tasolla, jotta kaikki tulee oikein laitettua ja tehtyä, niin olisi se hirvittävän tärkeä asia. Kyllä. Oliko Niinalla siellä mitään kysymyksiä? Otamme salista vielä kysymyksen. Kysyisin tästä, on tullut uutena hiljattain hyöruusurokote. Onko valtakunnallinen ongelma, että sitä ei ole vielä siellä tavallaan valikossa, voi valita erikseen hyöruusurokotteen eikä vesiruusurokotteen? Ainakin viime aikoina on ollut se ongelma, että haetaan siinä kirjatessa sieltä valikosta se, että mitä rokotetta ollaan pistämässä, niin se toki pääsee kirjoittamaan valmisteen nimen, mutta ei pääse valitsemaan automaattisesti vyöruusurokotetta. Ehkä sinusta kysyttiin tällaista asiaa, että vyöruusurokote, joka on tuossa viime keväänä tullut markkinoille, sehän ei mikään kansalliseen rokotusohjelmaan vielä kuulu, mutta että on tullut siis markkinoille, on apteekista saatavilla oleva rokote, niin tätä ei esimerkiksi kysyjän potilastietojärjestelmän rokotusten kirjaamisen kohdan valikosta löydy. Eli sitten kannattaa olla yhteyttä siihen omaan pääkäyttäjän kautta sovellus vastaavaan. He pystyvät nostamaan sinne uusia rokotteita niiden sitten näkyville, että se kirjaaminen on mahdollista. Ei vielä on näin toimittukin, mutta he sanoivat, että sitä ei löydy sieltä. Eivät saa sitä, meillä on Ettika käytössä, mutta ei onnistu. Eli kysyjällä on ollut käytössä Ettika, niin sieltä sitä ei vielä tälläkään manööverillä ollut kuulemma löytynyt. Sitten voi tietysti aina ohjelmistotoimittajan päin olla myös yhteydessä ja tehdä sitten sitä kautta, että yrittää sitä kautta lähestyä asiaan.